Steelbound-nimiseltä levyltä saman niminen biisi, mutta vähän uudenlaisena sovituksena. Kuinka poikkeuksellista teille on Battle Beastille esiintyä tällä tavalla akkareiden kanssa akustisesti? No onhan se nyt äärimmäisen poikkeuksellista. Eihän me ollaan sähkökitaramiehiä Juuson kanssa, mutta kyllä akustinenkin pysyy kädessä, kun on pakko. Niin. No millaista se oli? No pitkästä aikaa. Ei ole itse asiassa tullut teräskielestä akustista soitettua pariin vuoteen. Sanotaan, että meni ainakin paremmin, mitä mä odotin. Ehdottomasti nettopositiivinen koko homma. Erittäin nettopositiivinen kokemus meille kaikille. Kiertue starttaa niin ikään yli huomenna. Ja se starttaa, kun se starttaa, niin sitä riittää. Te menette ympäri Eurooppaa koko loppuvuoden aika kovalla tahdilla. Tai ainakin siltä se tällä tavalla maalikolle näyttää. Niin minkälaiset on fiilikset nyt justiin ennen kuin se myrsky alkaa ulvoa? Suorassa lähetyksessä vähän jännittää, mutta kyllähän se nyt jännittää muutakin niitä keikkoja soittaa. Että niin. Joka keikka tuntuu aina vähän niin kuin kuitenkin uudelta keikalta. Että se adrenaliini tulee sieltä ja niin. Vaikka niitä olisi, paljonkohan meillä on keikkoja takana, joku 1000. Niin joka kerta, kun sinne se intro pärähtää soimaan, niin kyllä se vaan jännittää. Se jännittää aika paljon. Se pärähtää sitten soimaan loppuun myynnillä Hampurin keikalla yli huomenna. Hei, mä päästän teidät nyt vähäksi aikaa tuonne tasailemaan ja vähän nimittäin valmistautumaan seuraavankin esitykseen. Inkeri jatkaa tuolta Pinkiltä sohvalta Nooran kanssa. Noora Louhimo, tervetuloa Pinkille sohvalle. No kiitos, ihana olla täällä. Loistavaa kun oot. Hei, sua on viety suuntaan jos toiseen nyt tässä parin viime viikon aikana. Ja ihan kohta lähtee meininki isolleen. Miten sä oot valmistautunut? No henkisesti ja fyysisesti ollaan koko bändin voimin ja kukin omalla tavallamme. Että me ollaan kovasti reenattu bändin kanssa. Meillä oli tuossa viime viikolla tämmöiset PA-treenit, eli äänentoiston ja valojen ja kaikkien kanssa katsottiin viimeiset detaljit kuntoon ennen kuin pakattiin rekka täyteen lavasteita ja valoasioita. Ja sitten itse tietysti olen treenannut ja mulla kävi tuossa semmoinen harmillinen juttu, että mä olin 5 viikkoa kipeänä just ennen kuin meillä oikeastaan, tai itse asiassa just kun meidän piti ruveta reenaamaan bändin kanssa, niin itsellä oli semmoinen 5 viikon kestävä kurkunpään tulehdus. mutta siihen nähden, nyt kun on niin kuin ollut jo toista viikkoa terveenä tässä, niin aika hyvä fiilis. Ihan hyvä ajoitus. Joo, onneksi se tavallaan, kun nyt niinpä, nyt onneksi se nyt tapahtui, eikä sitten kun ollaan. Tai ainahan rundilla saattaa tulla kipeäksi, mutta toivotaan nyt, että tämä menee. Niin kun sä oot kumminkin T-yhtyeen tämä keskeinen hahmo, niin miten sä sit syksy on flunssa-aikaa? Syöt sä helkkaristi vitamiineja vai miten sä pidät itseäsi pelikunnossa? No ei ne, välillä mä syön kyllä vitamiinejakin, mutta kyllä mä sanoisin, että varsinkin siellä kiertuebussissa niin tärkeintä on saada raitista ilmaa ja sitten niinku pitää huolta omasta yleisvoinnistaan, että nukkuu hyvin, syö hyvin, nesteyttää hyvin ja sitten käy ulkona, ettei jää sinne bussiin, koska siellä bussissa on kuitenkin semmoinen ilmastointi, että jos joku on kipeänä bussin niin kuin asujista, niin sitten kyllä kaikki tulee kipeäksi anyways, mutta sitä omaa vastustuskykyä voi kyllä tosi paljon auttaa sillä, että niin kuin perusasiat pitää kunnossa. Mutta siis se on enemmän kuin sääntö kuin poikkeus, että tulee kipeäksi, mutta mä nyt pistän mun sarvet ja kynnet ristiin, että näin ei kävisi. Eli jos elättelitte jonkinlaisia harhaisia käsitelmiä sellaista paheellista rock-elämästä, niin tämä on totuus siitä, että pidetään itsensä kunnossa. Te olette mennyt koko kesän myös aika kovaa, me saadaan kuvia tänne. Että ei se ole mitään laakereilla lepäämistä ollut, vaan tältä on näyttänyt Battle Beastin kesä. Ja nyt on myös itse asiassa sitten marraskuussa tulossa sun kotikentällä Tampereella. Kyllä, muun muassa Tampereen ja Nokia-areena, silloin kun se pykättiin, siihen pystyy se areena, niin mä olin silleen bucket listiin, joo, toi seuraavaksi. Ja kyllähän mä pääsinkin raskasta joulua tuotannossa pääsin esiintymään, mutta se on ihan eri asia nyt päästä niin kuin oman bändin kanssa vetämään koko illan show siellä. Ja kyllähän niin kuin, kyllä noita on kiva nähdä noita kuvia jälkeenpäin, että näytetäänkö me oikeasti tolta? Tolta te näytätte. Hyvältä näytätte. Ei ole kauheasti kerennyt pysähtyä fiilistelemään. Meillä on ollut niin kova kiirustahti tämän niin kuin tuotannon edistämiseksi, että on varmaan ensimmäinen kerta, kun
näkee näitä kuvia. Nautin nyt niistä. Nyt kun katsoo sua ja kuuntelee tämän meininkiä ja suunnitelmia, niin aika kontrasti on se, että sä oot pari vuotta sitten muuttanut Kangasalle sun puolison kanssa. Joo. Siellä elämä on vähän toisenlaista. Siellä on aivan ihanaa maalaiselämää. Siis me muutettiin kaupunkielämisestä. Mäkin olen ollut koko elämäni siis kaupungissa. Ja sitten mulla vaan tuli jossain kohtaa semmoinen, että mä haluan niinku oikeasti päästä luonnon rauhaan. Ja sitten mun puoliso oli samaa mieltä, niin sitten löytyikin tosi nopeasti se meidän paikka. Ja siellä meillä on kanoja ja kissoja ja bobikoira ja siellä on mukavaa olla. Ja siellä jotenkin, kun tulee niinku somesta ja kaupungista, joka paikassa tulee hirveästi semmoista hälyä ja semmoista kuormittavaa energiaa. Ja niin jotenkin itselle se, että pääsee sinne kuuntelemaan vaan lintujen laulua tai puiden havinaa, niin se oikeasti se niin kuin nollaa ja se myös lataa tosi paljon, niin kuin, että tämä on niin kuormittavaa myöskin tämä työ. Mutta ei ole muita... Latautuu kanoja. Niin, ei ole muita sarvikkaita sun lisäksi siellä. No ei oo, mutta noihan mä oon ymmärtänyt, että kanat ja kukot, nehän polveutuu siis noista dinosauruksista. Eli periaatteessa on. Ne on niitä pikkusia. Pikkudinoja. Joo. Hei, tää sun asu sun päällä on niin mahtavaa, että kuinka kauan te puitte sitä päälle tänään? No nyt meni semmoinen tunteroinen, että se oli aika nopsa. Nopsa. Se oli aika nopsa, kun mulla menee yleensä 4 tuntia ennen keikkaa valmistaa. Aloitin tosin aamulla jo niin kuin meikkaamisen, voin sen myöntää. Tämä on erittäin tärkeä osa tämä sun luukki Battle Beastin, kun sitä keikkakokemusta ja me saadaan kuviakin tänne pyöriin niistä sun keikkaluukeista. Ja sun Mother Beast on tämä tämänhetkinen roolinimi. Joo. Siinä on ollut monenlaisia muitakin hahmoja, muun muassa Battle Bitch ja tällaisia. Vuosien varrella on ollut sit eri Noora Louhimo eri asuissa. Joo, siis se oikeastaan tämä on mennyt sillä tavalla, että albumilta se metamorfoosi on tapahtunut tässä mun luukissa ihan oikeastaan luontaisesti. Että no tuossa näkyykin, että 2012 kun liityin bändiin, niin siinä oli se Rokkinoora, joka ei vielä tiennytkään mistään sarvista silloin, koska nehän ei ollut vielä kasvanut päähän. että tuossa alkoi niinku tuossa No More Hollywood Endingsin 2019 kohdalla aika pian näiden promokuvausten jälkeen mulla tuli semmoinen niinku unen ja valveen rajamailla semmoinen visio semmosesta sarvista, jossa on niinku kruunu. Ja sitten silloisen edellisen pukuompelijan kanssa sit sovittiin, että hän tekee ne. Ja tää on niinku kehkeytynyt ja sitten oikeastaan se Battle Bitch-asia oli semmoinen, että mä halusin niinku ounata sen bitch-sanan, koska mun mielestä se on vähän niinku demonisoitu liikaa ja tehty siitä semmoinen negatiivinen klangi, niin mä halusin tuoda sen positiivisuuden, koska mä oon positiivinen, meidän bändi on positiivinen, niin vähän niin kuin tuoda semmoista taisteluhenkeä siihen hommaan. Mutta sitten kun se on tästä kehkeytynyt, niin mulla tuli niinku jotenkin tosi automaattisesti se, että tämä uusi luukki on niinku Mother Beast, että tämä on tämmöinen huolehtiva, joka huolehtii kaikkien positiivisesta energiasta ja tämmöisestä, että mä haluan niinku rohkaista ihmisiä olemaan omia itseään, seisomaan omien arvojensa ja itsensä takana. Ja mä haluan niinku ilmentää visuaalisesti sellaista niinku itsevarmuutta ja itsensä takana seisomista. Niin siis toisin sanoen tämä ei ole pelkästään vaan näyttävä asu ja tämmöinen olomuoto. Tämä on persoonan jatke siellä lavalla, mutta tämä on niinku ilmentymä, mitä mun niinku tavallaan sielunmaisemaa, että miten mä niinku, tää on niinku supersankari asu. niinku silloin, että kun mä tuun Battle Beastin kanssa lavalle, niin mä haluan olla itseni sekä muiden supersankari. Mitä ajatuksia kännyköillä kuvaaminen keikoilla sussa, Noora, herättää? No mä oon kyllä sitä mieltä, että jos sä ostat lipun konserttiin, että sä saat sen elämyksen ja kokemuksen ja sä saat vaihtaa semmoista ihanaa energiaa sen artistin kanssa, niin kannattaa jättää se puhelin sinne taskuun, koska silloin sä pääset sen kanssa siihen yhteyteen. Mä itsekin mä aina yritän ottaa silleen katsekontaktia kaikkiin ihmisiin keikoilla, niin kyllä se on ihanaa, kun pääsee oikeasti elämään siinä hetkessä ja nauttimaan
Koska sehän on just se elämys, ei se, että sä katot sen kameran läpi. Niin. Mutta siis sä saat sieltä, sä bongaat joitakin ihmisiä ja laulat sä niille. Mä yleensä otan silleen silmätikuksi semmoiset, joilla ei ole vielä hymy huulilla. Ja mulle tulee semmoinen niin kuin missio siitä, että mä haluan, että toi hymyilee. Ja sit mä niin kuin otan siihen sen kontaktin ja yritän, niin kuin, että hän kokee olevansa nähty. Että ihmiset kokee olevansa, niin kuin, että ne ei ole vaan joku massa siellä, vaan että mä haluan, että ihmiset kokee olevansa olemassa niin kuin meille myös, koska niin se on. Me tehdään yhdessä se show, eikä vaan se artisti. Tuleeko se hymy sinne aina? Lähestulkoon aina. Mutta jotkut myöskin nauttii keikasta ihan niin, että ne ei rockipoliisina. Niin, eikä ne välttämättä, ne vaan niin kuin, ei ne edes tajua itsestä, että niillä on niin kuin naama peruslukemilla. Mutta mun mielestä kaikki saa nauttia musiikista ja keikasta just silloin, kun itse haluaa, mutta suosittelen jättämään puhelimen taskuun. Tehdään tämmöinen ihmiskoe itse kukin seuraavalla keikalla. Mutta ei sutkin bongattiin oikeastaan Battle Beastin tämmöisen puhelinvideon ansiosta 2012 YouTubesta, eikö näin? Kyllä, se on ihan totta. Ei aina kannata laittaa sitä puhelinta taskuun. Se on se poikkeus, joka Sä oot se poikkeus. Niin, siis tässähän vielä kävi niin, että se video, joka minusta kuvattiin laulamassa Henrys Pubissa Janis Joplinia, niin tämä videon kuvaaja ei ollut minun fani, vaan se oli tämän mun säästäjän fani. Mutta ihmeitä tapahtuu. Ihmeitä tapahtuu. Mehän eletään tämmöistä ihmeiden aikaa. Tai ainakin kohta eletään ihmeiden aikaa, eli joulun ihmeiden aikaa. Ei välttämättä, kun tälleen katsoo, niin ajattelisi, että siinä istuu jouluihminen. No, mitä mullahan mä näytän ihan joulukoristeelta kuitenkin. Mun mielestä ihan täysin menee joulukoristeet. Me ollaan vähän tällaisia epäkonventionaalisia täällä Puoli7:ssa. Ei ehkä ole vielä ihan ok mennä tuohon glögiaikaan, mutta mun mielestä joulukeskustelu vaatii glögiä. Niin vai onko? Siis ehdottomasti, siis mä huomasin, kun tähän tuli tämmöiset ihanat, että saako tästä nyt sitten maistaa. No saa, roskilla vai ilman? Mulle kelpaa kuule ihan ilman. Siitä vaan nyt sitten glögit. Tästä voi itse asiassa käydä omankin mielipiteensä sanomassa Puoli7 Insta-sivulla, että onko jo ihan ok ottaa glögiä tässä vaiheessa. Sinne oli tullutkin jo mielipiteitä ihan, ja pääasiassa oli kaikki sitä mieltä, että siitä vaan, jos siltä tuntuu. Mutta missä vaiheessa sun jouluvalmistelut on näin lokakuussa? No itse asiassa ne on kovassa tohinassa. Mulla on jo niin siellä joulukoristeetkin otettu esille. Mähän on siis jouluhullu, ihan voin myöntää sen. Ja huomasin, että oli jo tullut kauppoihinkin joulukoristeita myyntiin, niin mulla niinku silmät kiiluu vaan. Minkälainen on jouluhullu joulukangasalla? No niin paljon joulukoristeita esille kuin mahdollista jo tälle lokakuussa. Ja sitten tietysti mä valmistelen mun ekoja joulukonsertteja tässä, niin jotka tulee olemaan Vaasassa ja Kangasalla tällä kertaa sitten. Ja minkälaiset niistä tulee? Hyvin perinteisiä kevyen musiikin kappaleita, mutta omilla sovituksilla. Ja semmoisia mun lapsuuden muistoja ja tämmöisiä, että mä haluan antaa ihmisille, varsinkin jouluhulluille ihmisille, mahdollisuuden olla avoimesti jouluhulluja. Ja se on se koko pointti tässä mun joulukonserteissa sitten. On pakko kysyä, Mikko, yksi juttu. Tuleeko kanoillekin joulu? Totta kai tulee. Ne saa sitten herkkuja. Yleensähän kanat saa siis syödä aika paljolti kaikkia näitä meidän biojätteitä. On tiettyjä ruoka-aineita, mitä ei voi ruokkia, niin sitten se on hyvä niille sitten antaa herkkuja, sitten, jos se jää itseltä yli. Ollappa kanaa Kangasalla. Kuulostaa tosi hyvältä. Mutta hei, nyt jouluhullu, sun pitää laittaa se glögi siihen ja nautit sen sitten keikan jälkeen. Me nautitaan musiikista. Aivan ihanaa, kun tulit vieraaksi. Kiitoksia. Oli mahtavaa saada sut. Tsemppiä ja jaksamista kiertueelle, sulle ja teille kaikille. Nyt me toivotetaan sut lavalle. Kiitos. Kiitos. Sinne suuntaan vaan kohti stagea.